Mä oon Rahim, 26V, ja siitä 26 vuodesta niin 5,5 vuotta Afganistanissa, eli mä oon syntynyt Afganistanissa, just siihen aikaan, kun siellä oli talibanit ja sota, sisällissota, ja eri etnisiä ryhmiä, vähemmistöjä syrjittiin ja vainottiin, niin siihen aikaan mä synnyin, ja menetin isäni ollessani 3- tai 4-vuotias, jonka jälkeen me päätettiin lähteä tai paeta Afganistanista. Mun nimi on Muttaki Khan ja sä katot tai kuuntelet Khan Vision podcastiin. Ja jakson vieraana on tällä kertaa Rahim Alizada. Rahim kertoo tarinansa siitä, miten pakolaisnuoren suhde uuteen kotimaahansa muodostui ja miksi hän haluaa vaikuttaa Suomen politiikassa. Katsotaan. Tämä on hyvä tässä. Hei, kiitos Rahim, että pääsit tulemaan. Kiitos sulle, että mahdollistit tämän. Ei, totta kai. Meillä on paljon tuttuja ystäviä, niin sä oot ollut aina bucket listissä niin sanotusti, että milloin sä pääset tai milloin tämä järjestyy. Että se on vaan ajan kysymys. Yeah. Ja tuli vaan mieleen, että sä olit ensiesityksessä siinä Ensilumi-leffan. Joo, ennakkonäytös oli siinä joskus pari kuukautta sitten. Ja mulla oli kunnia niin kuin olla siinä. Mä sain kutsun sinne, niin herätti tunteita. Joo, kerro ihmeessä vähän millaisia fiiliksiä. Mä kävin itse katsomassa sen tosiaan ensi näytöksessä, mutta pitäisi supportaa tai silleen tukea noita suomalaisia tai kotimaisia tietysti, leffoja ja tällaisia. Se oli sinänsä tosi hyvä leffa, että se herätti niinku monellekin kantasuomalaisille tunteita. Ja mulle tuli omat kokemukset siitä mieleen, siitä leffasta, että mä muistan, kun siinä leffassahan on se perhe, jossa on isä, äiti ja 2 lasta. Mm. Ja se poika, joka osasi suomea, niin aina kun tuli joku kirje kotiin, oli se negatiivinen päätös tai lääkäriaika, niin se oli ensimmäinen, joka sai tietää siitä uutisesta, niin mulla oli sama rooli meillä kotona. Et mä olin se, joka luki kaikki asiat ja kirjat ja postit ensimmäisenä. Mm. Ja mä näin, että miten vaikeeta sillä pojalla oli. Mm. Koska siinä iässä hänen olisi pitänyt olla leikkipuistossa leikkimässä muiden kavereiden kanssa. Sen sijaan, että lukee jotain kirjeitä, jossa puhutaan negatiivisesta päätöksestä ja pakkopalautuksista. Mm. Niin kuin kotimaahan, jossa ei ole turvallista. Mm. Että sinänsä niin kuin tuli omat kokemukset mieleen siitä. Niille, jotka ei ole katsonut tuota elokuvaa, niin kyseessä olisi... Mitä sä kuvaisit, että mikä toi elokuva on, jos joku sun kavereista ei ole nähnyt sitä leffaa? Se on. Se leffa ei ehkä kerro kaikkea vielä. Niin, siinä on tosi paljon sellaisia asioita, mitkä on niin kuin jätetty sille. Joo, jätetty. Ja jos kaikki asiat tuotaisiin esille, niin... Se olisi paljon pidempi elokuva. Pidempi ja rankempi. Mm. Että niin kuin... Mä itse olen ollut töissä vastaanottokeskuksessa. Mm. Mä oon nähnyt niitä leffahetkiä niin kuin omassa elämässä. Mm. Ihan kuullut live-tapahtumia on nähnyt. Niin mä suosittelen lämpimästi niille, jotka ei tiedä tuosta prosessista, turvapaikkaprosessista. Ja myös niille, sanotaan näin, että ne, jotka ei siedä maahanmuuttoa, niin suosittelen myös niille. Että se herättää ajatuksia, se herättää tunteita, ja mehän eletään ajatusten ja tunteiden kautta. Mm. Eli tosiaan elokuva kertoo pakolaisperheestä ja siitä prosessista. Ei tietenkään, niin kuin Rahim sanoi, että ei näy kaikki niitä asioita, mitä tapahtuu turvapaikan haussa, tai jos joku lähtee niin kuin pakenee maasta, tulee Suomeen, sitä ei näy siinä. Mutta näkyy, mitä Suomen puolella joitain asioita, ei tietenkään kaikki asioita siinäkään. Mä voin mainita sellaisen asian, että esimerkiksi sen leffan perheellä oli sisäiset asiat tosi hyvin. Mm. On myös paljon perheitä, joille se turvapaikka
tai se odottelu niin aiheuttaa stressiä ja aiheuttaa riitoja perheen sisällä ja isä ja äiti tappelee keskenään lastensa nähden, niin siinä leffassa sillä perheellä oli kaikki hyvin, niin kuin perheen kesken. Eli perhesiteet oli kaikki hyvin, mutta just taas niin kuin monilla muilla perheillä ei ole samalla tavalla asiat. Joo, siis yksi semmoinen asia, mikä mulle, niin kuin, mitä mä ihmettelin, mä olin silleen, että miten tämä perheen isä on näin chillisti tässä, tai joo, silleen, että jos mä olisin itse tuossa tilanteessa, niin mä vaan huutaisin, ja, tai silleen, että niin kuin olisin paljon stressaantuneempi, ja miten se isä niin kuin piti sen pakkaa kasassa silleen, että se ei niin kuin heijastanut lapsiin. Niin, niin. Ja se yritti tavallaan olla tukena siinä. Jep. Ja totta kai elämän niin kuin paineet ja stressit ja vaikeudet antaa ihmisille myös paineita ja vaikeutta niin kuin ajattelemista. Mm. Ja toimimisen ylipäätään. Perheen päänä niin kuin sä näet kaiken ongelman tulevan sun hartioille. Sun vastuulle. Niin sit sä et voi käsittää ja yhtäkkiä sä vaan räjähdät. Mm. Niin siinä se päähenkilö, se isä, oli aika hyvin niin kuin onnistunut siinä. Ja sitten vaikka siinä, niin kuin, okei, no tämä tulee vähän spoilaukseksi, jos ei joku katso, mutta siis se niin kuin, että okei, asioita, mitä se isä teki niin kuin lastensa kanssa, vaikka, niin. Vaikka niin kuin, tilanne paheni, niin sitten se silti niin kuin, teki niitä samoja hauskoja asioita. Niin. Ei niin. Antanut sen vaikuttaa. Mikä on ehkä semmoinen niin kuin elämän oppi, mitä itse ja monet muutkin voisi ottaa silleen, että vaikka tilanne on kuinka paha huutaminen tai silleen niin kuin reagoida silleen, olla stressaantunut niin. Tai semmoinen hätäinen tila ei niin kuin auta sitä asiaa, että se asia niin, on mitä niin. On ja sitten siihen pitää vaan... Niin että olla sellaisia, jotka ei... Emme välttämättä ymmärrä sitä asiaa heti niin kuin siinä alkuhetkenä, että menee aikaa ja kaikilla ei ole sitä vahvuutta niin kuin käsitellä asioita hyvin. Mm. Joillakin se on tosi vaikea niin kuin sietää niitä ja se lähtee käsistä sitten. Mutta se on silleen, että aina vaikeiden asioiden... Mitä tämä sanoo? Whatever doesn't kill you makes you stronger, tiedätkö? Tai silleen, että jos tulee sellaisia tilanteita elämässä, missä joutuu olla epämukavuusalueen ulkopuolella, niin se vahvistaa ihmisiä tai sitten sä vaan sekoot. Ja se joko pahentaa, it makes you or breaks you niin sanotusti. Ja. Miten sä sanoisit, että sä oot itse kuitenkin ollut turvapaikan hakija, tullut Suomeen. Kiintiöpakolaisena. Joo, samankaltaisen prosessin kautta. Niin oot sä huomannut tälleen nyt näin, kun sä katsot taaksepäin, että on sellaisia tilanteita, onko se tehnyt susta vahvempia tai oletko niinku löytänyt totta uusia kai, puolia itsestäsi? Kuten sä sanoit, niin se mikä ei tapa, niin vahvistaa. Niin se pätee kaikkiin ihmisiin. No riippuu ihmisistä, mutta se, jos ihminen haluaa, niin oppii parhaiten niistä epäonnistumisista kuin onnistumisista. Onko sulle tullut joku semmoinen oivallus, että on tullut joku ongelma tai tilanne tai haaste, ja sitten sä oot löytänyt just siinä hetkenä tai sen jälkeen, tai siinä lähettyvillä, että hei, tää on se tapa, mitä mun pitää ratkoa tämä asia, tai tiedätkö, semmoinen niin kuin mental tool. No tuosta mulle tuli mieleen enemmän sellaiset asiat, että mä oon pyytänyt esimerkiksi Jumalalta, että hei, mä haluan, että tämä asia menisi näin. Sitten se ei mennytkään. Ja pitkän ajan jälkeen tai lyhyen ajan jälkeen, niin mä oon huomannut, että se oli vaan mulle hyvä, että se ei mennyt niin, miten mä halusin. Niin sen mä oon huomannut ja mä oon tyytyväinen. Sitten se on opettanut siihen, että ehkä... Voisiko sen sanoa näin, että se on opettanut sut adaptoitumaan tai olla avoin silleen, että hei, ehkä asiat ei mene silleen, miten mä näen sen parhaaksi, mutta on muita ratkaisuja ja vaihtoehtoja, mitkä ehkä saattaa pelaa niin kuin pidemmän päälle niin kuin paremmaksi. Joo, se on silleen. Olisi tosi mielenkiintoista kuulla vähän sun tarinaa, että miten sä oot päätynyt Suomeen ylipäätänsä? Mistä se alkaa? Sä oot Afganistanista kotoisin. Joo, no siis mä oon Rahim, 26V, ja siitä 26 vuodesta niin 5,5 vuotta Afganistanissa
eli mä oon syntynyt Afganistanissa just siihen aikaan, kun siellä oli talibanit ja sota, sisällissota ja eri etnisiä ryhmiä, vähemmistöjä syrjittiin ja vainottiin, niin siihen aikaan mä synnyin ja menetin isäni ollessani 3- tai 4-vuotias, jonka jälkeen me päätettiin lähteä tai paeta Afganistanista. Ja päätettiin lähteä naapurimaahan, eli Iraniin, Pakistanin kautta. Mm. Niin sitten Iranissa asuimme 6-5 vuotta, tai en muista tarkkaan, jonka jälkeen haettiin YK:n kiintiöpakolais... ohjelmaan tai siihen... Sen projektin nimeen muista, mutta sen kautta me päädyttiin Suomeen. Eli me hyväksyttiin, että meillä oli monta vaihtoehtoa, että Kanada oli myös vaihtoehtona, että jos häiti olisi niin kuin päättänyt mennä sinne, niin mä en olisi nyt istumassa tässä ja niin? Puhumassa suomea. Mutta olen kiitollinen, että ollaan päätytty tänne. Mm. Puhutaan vähän Afganistanista. Missä päin Afganistanin teidän perhe asuu? No, minähän synnyin Kabulissa. Joo, pääkaupunki on Kabul. Joo, pääkaupunki on Kabul ja mä synnyin siellä. Samoin vanhempani olivat syntyneet joskus siellä. Mutta alun perin ollaan semmoisesta kaupungista kuin Ghazni. Mm. Niin. Ollaan sieltä. Onko se niin kuin pohjoisemmassa tai missä päin? Osaatko sanoa suuntaan? Se on siinä ehkä vähän lännessä. Kabulissa. Joo, Kabulissa katsottuna 100 kilometrin päässä. Joo. Okei. Okay. Mikä on nykyinen tilanne? Onko se vähän rauhoittunut? Välillä taas kuulee, niin kuin, että siellä tänään tapahtuu just, kun mä olin tulos tänne ja mä heräsin ja katsoin Instagramista, niin sitten näin sellaisen videon, jossa terroristit olivat asettaneet sellaisen rakettikoneen, josta se ampuu automaattisesti raketteja ihmisten päälle. Mm. Niin kuin eletään, ollaan vuonna 2021-2020, niin edelleen tapahtuu sellaisia asioita, mitkä tapahtuivat joskus maailmansodissa. Mm. Tuo tosi... Eli ikävä. Ei mennyt yhtään parempaan suuntaan. Mm. Ja sitten mä puhuin just viime kerralla Zahra Karimin kanssa, niin se kertoi, että yritetään jatkuvasti saada silleen ihmiset sopuun ja tehdä erilaisia sopimuksia, mutta mikään ei näytä niinku auttavan niinku käytännön tasolla, että normi-ihmiset sitten kuitenkin kärsii kaikista eniten tässä. Se ehkä johtuu siitä, että naapurimaat ja valtapolitiikka. Valtapolitiikka niinku siitä on, Afganistanista on tullut tavallaan sellainen heidän leikkikenttä, että siellä on kaikki niin kuin NATO-maat ja Yhdysvaltojen armeija ja kaikki, mutta silti niin kuin terroristijärjestö nimeltään Talibanit, niin voittaa. Vieläkin operoi siellä. Joo, vieläkin mitä tässä on tapahtunut, että näin kauan niin, kuitenkin niin on käyty sitä. Se on vaan silleen, että sota, tämä on tosi ikävää sanoa, olen katsonut dokumentteja ja kaikkea, niin olen huomannut, että sota on kannattavaa niin kauan kuin joku hyötyy siitä, niin kauan kuin se on, tiedätkö, ihmiset ei tee bisnestä, mikä ei tuota rahaa, niin kauan kuin siitä hyötyy joku. Niin siihen liittyen mä voisin sanoa sen, että me just puhuttiin pari päivää sitten yhden kaverin kanssa siitä, että tällaiset asiat, jotka kuluttaa paljon rahaa ja tuottaa paljon rahaa, ei lopu koskaan. Mm-hmm. Tai niin kuin toivomme niiden loppuvan, mutta ne ei lopu. Mm. Mä oon lennoneissa. Mm. Se on CMin, eli presidentti Martti Ahtisaaren perustama konfliktinratkaisujärjestö. Yeah. Niin mä oon siinä nuorissa. Ja meillä oli viikko sitten semmoinen kouluvierailu, semmoinen virtuaalikouluvierailu, jossa kerrottiin rauhan prosessista oppilaille, ja että miten sodat syntyy ja erilaisia sotia ja näin, niin puhuttiin siitä, että kuinka paljon menee rahaa yhteen rauhanneuvotteluun. Se on niin kuin yksi rauhanneuvotteluprosessi vie 40 000 euroa. Mm. Ja sotiin menee päivittäin, eli nyt tänä päivänä menee
sotiin 4 miljardia. Mm. Eli 4 miljardia per päivä. Niin se on, siinä on valtava ero. Mm. Ja miksi ihmiset, niin kuin, tai jotkut ihmiset valitsevat sen 4 miljardin siihen sotimiseen, niin se johtuu siitä, että se tuo takas paljon enemmän. Joo. Ja sitä hän ei ketään edes tiedä tarkkaan lukua, niin, että paljon niin, siitä niin, saa. Niin. Siinä on asekauppa ja sitten siinä on erilaisia. Et sotatilanteessa hän periaatteessa niin kuin joku leivän voi myydä tosi kalliilla, kun ei ole leipää enää niin, kaupassa. Joo. Niin sitten siellä on joku 5 leipää ja sitten sulla on jotain 500 ihmistä, jotka haluaa ne 5 leipää. Mm. Niin sitten sä voit myydä sen paljon kalliimpana. Toi on tosi niinku surullista, että et me sallitaan, ihmiset sallii tällaisia asioita. Mä en tiedä, tää on niinku kautta aikojen aina jossain päin maailmaa soditaan, että mä en ymmärrä. Mä ymmärrän niitä ihmisiä, jotka pystyis niinku pistää asiat, tietsä, niinku hoitaa nämä asiat, että miten ne nukkuu, tietsä. Sä tiedät, että niinku ihmisiä, joita sä et tunne, kuolee tuolla, niiden perheisiin niin kuin tapahtuu kauheita asioita ja sitten sä vaan revit niin kuin rahat siitä. Niin. Mitkä on sun aikaisimmat muistot Afganistanissa? Millaisia muistoja sulla oli sieltä lapsuudesta? No 5-vuotiaana kyllä muista jonkin verran asioita. Mm. Et ne ensimmäiset asiat oli niin kuin panssarivaunuja ja muistan vieläkin, kun paettiin Afganistanista Pakistaniin pakettiautolla, jossa oli monta perhettä laitettu päällekkäin sinne autoon, niin muistan, kun esimerkiksi talibanit avasivat sen auton tarkistaakseen. Auton oven ja tarkistajat, ketä tässä on. Mm. Ja niin, että muistan niitä asioita, että valtava määrä stressiä tuollainen tilanne. Lapsi ei sinänsä niinku ymmärrä tollaisia asioita, mutta lapsi huomaa kaiken vanhempiensa kasvoista. Mm. Niin siinä sitten huomaa niin kuin se heijastuu isoveljen tai siskon tai äidin kasvoista, että okei, nyt asiat ei ole hyvin tai nyt on joku tilanne päällä. Mm. Niin sitä kautta niin kuin mä muistan noita asioita, että mehän niin kuin Kabulissa me nähtiin, että ne panssarivaunut niin kuin ajo ohi ja sitten sen päälle istuu ne talibanit ja niitä kyllä mä muistan vieläkin. Mm. Vitsi. En pysty yhtään samaistua sille lapsena ja joutuu näkemään noin paljon taitollisia asioita. On hyvin vaikea samaistua siihen, jos ei ole ollut siinä tilanteessa. Mm. Et jos puhutaan jostain sairaudesta, että mä oon ollut kipeä, niin toinen ihminen voi samaistua, koska sekin on ollut kipeänä. Mm. Mutta tällaiset asiat, niin mun mielestä niin kuin, no, niihin on mahdotonta samaistua, jos ei ole ollut samassa tilanteessa. Mm. Te muutitte sieltä tuonne Pakistaniin, ja Pakistanissa te asuitte jonkin verran aikaa, oliko se? Kuukauden verran, kunnes löydettiin semmoinen tavallaan tie, reitti. Meidän mielestä luotettavan salakuljettajan. Mm. Niin sitten salakuljettajan kautta Iraniin, jossa sitten asuimme noin 6 vuotta. Mm. Miksi sä sanoit meidän mielestä luotettava? Mitä, no koska eihän niin kuin salakuljettajat ole luotettavia ihmisiä. Mm. Ne tekee vähän shady business. Salakuljettajista. Mm. Mutta sitten niin kuin, kun oot jossain vaikeassa tilanteessa, sun pitää löytää, että kehen sä voit luottaa enemmän. Mm. Onhan niitä ihmisiä paljon. Niin me löydettiin vaan se salakuljettaja vakuutti meidät. Mm. Niin sitten se sai niin kuin meidät luottamaan heihin. Niin sitä kautta päädyttiin Iraniin. Mm. Oliko siinä äijässä jotain muita shady-juttuja tai huomasitteko sitä? Tai no mä en muista, mutta niin kuin mä kuulen vaan niitä, kun tarinoita. Iso veli esimerkiksi, vanhin veli, puhui joskus äidin kanssa niistä. Et mä muistan, että me oltiin Pakistanissa. Ja mä muistan, että kun äiti ja isoveli meni tapaamaan sitä salakuljettajaa, mä olin aina mukana. Mm. Sen takia, että mä olin tosi utelias poika. Mm. Että aina kun äiti halusi mennä jonnekin, mä olin silleen, että mäkin haluan tulla. Mm. Ja siis niin kuin äiti vieläkin kertoi, että mä välillä niin kuin olin liiankin utelias ja ärsyttävä. Mm. Se uteliaisuus teki musta ärsyttävän, koska me mentiin vaikka ostoksille, niin äidin piti lukea mulle kaikki niin kuin ne taulut ja
paperit ja kaikki sellaiset, joissa oli jotain kirjaimia, niin mun piti niin kuin aina pyytää, että hei, mitä tossa lukee ja mitä tossa lukee, että vieläkin muistuttaa siitä. Se ehkä kertoi siitä, että mä olin halukas oppimaan, kirjoittamaan. Ehdit sä käydä koulussa tuolla Afganistanissa? Ei, mä olin 5-vuotias siellä. Joo. Milloin Afganistanissa yleensä normaali lapset aloittaa koulunkäynnin? Just silloin, no riippui perheestä, se riippui perheestä, jos on köyhä perhe, niin ei pysty koskaan niin kuin aloittamaan koulua. Niin. Mutta normaali ikä on se 7 vuotta sielläkin. Ja. Ja sitten te päädyitte Pakistanista sinne Iraniin. Millainen kokemus se oli? Oliko se samanlainen autoreissu vai oliko se jotenkin parempi, mitä se eroissa? Se oli semmoinen auto, jossa on se takalava. Joo. Niin me oltiin siinä. Niin sitä kautta. Semmoinen avolava. Joo, avolava. Joo, niin sitten sitä kautta. Ja sitten mä en tiedä, missä vaiheessa se oli, että me siirryttiin siitä bussiin. Se saattoi olla niin kuin Iranin sisällä, Iranin rajojen sisällä, että siinä oli sitten ihan normaali bussimatka. Että me oltiin niin kuin rajan toisella puolella, jos mä muistan oikein. Niin mun olisi pitänyt tarkistaa nämä niin kuin äidiltä, mutta mä en tiedä. Joo, se mutta, ei mua vaan kiinnostaa itse. Niin että niin kuin ensin oli se siinä avolavalla ja sitten sen jälkeen siirryttiin ihan bussiin. Niin. Mutta ei ole tärkeää, että saa just tarkkaa lokaatiotietoa, missä sun GPS on, mutta enemmänkin silleen, että lapsena millaiset kokemukset ja mitä sä muistat siitä, että se on mun mielestä tosi mielenkiintoista mulle henkilökohtaisesti ja mä yritän niin kuin jatkuvasti paint the picture niin sanotusti maalaa sitä mun aivoissa. Että no, ne on mullekin sellainen uusi tunne, että nyt kun mä muistan, että hei, mä oon elänyt tossa. Nyt mä kirjoitan jotain Facebook-päivityksiä ihmisistä, jotka ovat pulassa, että hei, mäkin olen ollut tossa. Mäkin olen ollut sodan keskellä. Niin nämä on tavallaan mullekin uusia. Niin kuin, on tosi vaikea samaistua niihin kokemuksiin. Ja sitten kun sä meet sinne takas niihin vanhoihin muistoihin, niin sä huomaat ehkä uusia asioita, mihin sä et kiinnittänyt aikaisemmin huomiota. Niin siitä voi olla hyötyä ja se on mun mielestä hyvä muutenkin niin kuin välillä katsastaa omaa elämää. Me eletään niin nopeasti, että jatkuvasti tapahtuu asioita, niin ei ole sitä aikaa, että istuu. Hei, mitä tässä nyt on kaikkea tapahtunut? Se, monet on sanonut mulle just, että ne tykkää tulla tähän podcastiin, koska ne miettii niitä niin kuin edellistä elämää tai siis vanhoja aikoja tai mitä on tehnyt. Ja pääsee vähän sen niin kuin tietyllä tavalla semmoinen terapia. Se on vähän tietynlainen terapia. No, en sano, että sä tarvit terapiaa, mutta no riippuu, niin kuin, että mistä puhutaan. Niin, jos on tosi paha kokemus, niin sit se ei ole aina niin miellyttävää. Mutta sä voit sanoa suoraan aina, jos on jotain asioita. Kyllä mä pystyn. Mä oon puhunut sen verran näistä niin kuin ihmisille, jotka ovat kiinnostuneita näistä asioista ja mun elämästä ja mun tarinasta. Niin kyllä mä oon pystynyt kertomaan, mutta se, mitä mä halusin sanoa, on just se, että kun sä kerroit, että on kiva tulla tänne, että palaa niin kuin entiseen elämään, niin mulle tuli niin kuin, mulle heräsi just äsken semmoinen huomio, että okei, että oltiinko me niin kuin Iranin sisällä, että me oltiin bussissa, vai oltiinko me niin kuin sen rajojen ulkopuolella. Että toi niin kuin just tuli äsken mieleen, että kun mä mietin niitä asioita. Ja sä saattaisi, ehkä sua ei, niin kuin, lapsena sua ei kiinnosta, missä menee rajat. Eikä se aikuisenakaan niin kuin miettinyt vieläkään, mutta nyt kun keskusteltiin siitä, tuli mieleen. Että hei, mitäköhän silloin oikeasti tapahtui ja sitten lähtee selvittämään sitä sen päin. Miten sä muistat Iranin, niin kuin, huomasit sä niin kuin lapsena silleen, että okei, nyt ollaan vähän eri meininki, oliko siellä vähän rauhallisempaa? Tai totta kai, kun pakene raunioista, yhtäkkiä tulee semmoinen tosi rauhallinen, jossa ihmiset asuvat normaalisti ja ovat tyytyväisiä elämänsä. Ja rakennukset ovat vieläkin ihan kunnossa, niin kyllä siihen herää, että mikä tämä on. Varsinkin lapsena, kun ei tiedä, mitä siellä tapahtuu ja mitä täällä tapahtuu. Ei tiedä politiikasta, ei tiedä mistään. Niin vaan ne kuvat on paljon erilaisia. Oliko teillä sukulaisia siellä Iranissa? Iranissa? Oli, mutta meillä ei ollut yhteystietoja.
Niin, maailma oli vähän erilainen silloin joo, muutenkin. Joo. No oli, että kun me haluttiin jutella tai kysyä kuulumisia, meidän piti kirjoittaa kirje. Okei. Ja lähettää jonkun kautta Iraniin. Mm. Että Afganistanissa ei ollut edes puhelimia, ei edes ollut lankapuhelimia. Mm. Niin Iranissahan oli puhelimia ja kaikkea. Niin me lähetettiin niin kuin ihmisten kautta, jotka matkusti edes takaisin, niin kirjeitä. Ja nyt me saatetaan tulla ehkä ensi kuussa tai ensi viikolla, niin, nähdään siellä. Niin, että kukaan ei tiennyt sitä tarkkaa. Nykyäänhän niin kuin puhutaan minuuteista. Mm. Nykyään sä voit, jos sä oot myöhässä, lähettää nopea WhatsApp-viesti, että niin, hei, mä tuun pari minuuttia myöhässä, niin. Ei kai haittaa. Te kuitenkin pääsitte tapaamaan heitä. Tai miten, niin kuin, tää on ehkä, sä oot varmaan ollut niin pieni silloin, että sä et varmaan tiedä, miten se prosessi toimi siihen aikaan, se viestittely. Mutta sä tapasit kuitenkin teidän sukulaiset siellä. Joo, alussa, kun eihän meillä ollut hyvä rahatilanne, niin... Ja salakuljetushan vie tosi paljon rahaa. Sehän ne vie, niin kuin... ne vie, niin kuin ne... Nyt kun mä oon tehnyt turvapaikanhakijoiden kanssa töitä, sori, tämä keskustelu menee toiseen suuntaan. Ei, tämä on tästä. Niin, kun keskustelen esimerkiksi jonkun turvapaikanhakijan kanssa, niin huomaan, että miten kaikilla eri tavoilla se salakuljettaja yrittää niin kuin, ottaa kaiken irti. Se yrittää selvittää, paljon sulla on rahaa ja miten se saisi niin kuin, maksimaaliset hyödyt. Ja jos tietää, että saat perheestä, jossa niin kuin, tilanne on pikkasen parempi, niin sitten saattaa pyytää enemmän. Ja meillä oli just tosi huono taloudellinen tilanne ja muistan vieläkin ensimmäisenä päivänä me vaan niin kuin, mentiin johonkin nurkkaan istuun ja ostettiin hunajamelonia ja syötiin siellä. Sitten sen jälkeen lähdettiin selvittämään, että missä asuvat sukulaiset, löydettiin pääkaupungista ja menimme heille muutamaksi viikoksi tai ehkä kuukaudeksi, en muista tarkkaan, jonka jälkeen lainattiin rahaa ja pyydettiin ihmisiltä apua, jonka kautta sitten vuokrasimme vähän kauempaa kuin Teheranista, koska Teheranissa oli kalliimpaa asua. Me mentiin 200 kilometrin päähän pääkaupungista. Iranin pääkaupungista, niin siellä asuimme jonkin verran ja sitten pikkuhiljaa muutimme takaisin pääkaupunkiin. Mikä se kaupungin nimi olikaan? Se oli semmoinen tosi historiallisen kaupungin lähellä nimeltään Kashan. Et se on tosi, tosi kaunis kaupunki, mutta pieni ja kaukana Teheranista. Varsinkin silloin, kun tiet ei ollut niin hyvässä kunnossa kuin nytten ja bussit kulki jotain 70 kilometriä tunnissa, niin se oli hyvin erilaista kuin Teheran, jossa on paljon korkeita rakennuksia, niin sitten me mentiin ihan semmoisen peräkylään niin sanotusti. Peräkylään ja siinä oli niin kuin enemmän luontoa näkyvissä kuin rakennuksia. Millaista se luonto oli? Koska Irankin on niin suuri maa ja eri puolella Irani on vähän erilaista niin kuin siellä luonto. Siellä oli tosi paljon puita, jossa oli eri hedelmiä. Okei. Ja sellaista seutua. Granaattiomena puita. Joo. No, granaattiomena on semmoinen iranilainen juttu, mistä kaikki iranilaiset tykkää tosi paljon. No, maailman parhaat granaattiomenat tulee sieltä. Mä en ole ikinä ollut iso fani granaattiomenaa. Mun mielestä se on hyvä makust, mutta siinä on se siemen siinä sisällä, se pilaa sen koko elämyksen siinä. Mutta onhan se niinku hyvä makust. Purista siitä mehu. Niin, totta. Se on yksi tapa. Mites sitten, kun te muutitte sinne, mitä sä muistat siitä? No me asuimme vuoden verran siellä. Ja isovelet löysi pääkaupungista työpaikan. Koska millaista hommaa? Ompeluhommaa. Isä oli räätäli, niin lapset oli aina mennyt mukaan, koska ties, että okei, että mun lapsilla... Kerron sen verran siitä, että me ollaan hazaroita, eli me ollaan vähemmistöstä. Eli me ollaan Suomessa vähemmistöä ja omassa kotimaassa, synnyinmaassa vähemmistöä kuuluvia. Niin meillä oli tosi vaikeaa niin kuin päästä yliopistoon ja menestyä kuin muilla heimoilla. Niin sitten isä otti aina lapset mukaan. Totta kai hän yritti laittaa lapset kouluun, mutta se tilanne ei, niin kuin, ei näyttänyt hyvältä tulevaisuuden kannalta. Niin isoveljet oppii
ompelimista ja räätälin hommia. Ja sitten löysivät tosi nopeasti töitä Teheranista, koska olivat osaavia ja ammattilaisia tyyppejä, niin sellaisia tarvittiin siellä. Ja me jouduttiin muuttamaan pois Teheranista. Mm. Ja me nähtiin isoveliä viikon välein. Mm. Et kun siellähän on vain perjantai vapaapäivä tai pyhäpäivä. Niin tehdään 6 päivää viikossa töitä tai opiskellaan. Ja sitten he tulivat meidän luokse päiväksi. Niin, eli lähti varmaan torstai-yöllä. Ei kun... Vai perjantai-aamulla? Lauantai ihan niin kuin varhaisaamulla. Niin. Lähti takaisin Teheraniin. Teheraniin, joo. Ja torstai-iltapäivällä niin työt loppui, niin lähti. Mm. Niin kuin. Mut oli niin kuin, tulivat siihen aikaan kotiin, että mä esimerkiksi olin nukahtanut jo 10-11 aikoihin. Mm. Sellaista se oli. Ja sitten sen jälkeen me muutimme lähempään Teherania ja sitten asuimme sielläkin vuoden verran. Täytin 7, piti mennä kouluun. Olitko se innoissaan? Olin. Kuten mä sanoin, niin mä olin tosi utelias. Mm. Mä olin halukas oppia kirjoittamaan ja lukemaan. Niin sit, meillä on löydetty sieltä sopivaa koulu, jonka jälkeen muutimme taas Teheraniin. Mm. Siellä oli ihan tavallisia kouluja. Mm. Niin kuin Iran, me sanottiin sitä iranilaisiksi kouluiksi, koska oli vaan sallittua iranilaisille. Mm. Ja meidän... Ne, jotka ei päässyt iranilaiseen kouluun, niin missä ne kävi tai mitä ne teki? Niin, siis niin kuin ne oli afganistanilaisia kouluja. Okei. Okay. Jotkut tyypit, jotka halusivat niin kuin auttaa niitä afganistanilaisia, niin vuokrasi jonkun kerrostalon. Vaikka kerrostalon. Mm. Ja sitten makuhuoneet luokiksi. Ja sitten mä opiskelin semmoisessa tilanteessa, että mä olin 7-8 ja mun vieressä istui 16-18-vuotias, joka oli ekalla luokalla. Et siinä on ihan erilainen ympäristö oppia. Mm. Mut niin, että siinä sitten kolmannelle luokalle asti. Olit afganistanilaisessa koulussa ja sitten meidän lähellä oli semmoinen tosi hyvä iranilainen koulu. Mm. Ja me mentiin aina niin kuin kesäisin ja talvisin ja syksyisin. Ihan milloin vaan mentiin pyytämään, että hei, voitaanko me tulla tänne opiskelemaan. Ne suostui sillä tavalla, että meidän piti maksaa joka kuukausi tosi paljon rahaa. Mm. Niin maksoimme heille ja mä pääsin kouluun ja... Koska mä olin tosi innokas ja ahkera, niin opin asioita tosi hyvin. Mm. Ja mä olin luokan paras oppilas. Mm. Ja siellä on semmoinen systeemi, että jokaisen jakson päätteeksi katsotaan, kuka on saanut eniten pisteitä tai parhaimmat numerot. Mm. Niin sitä kautta sitten ilmoitetaan kaikille. Ränkätään, että sanotaan vaikka... Ihan avoimesti jollekin oppilaalle, että hei, sä oot luokan huonoin. Mm. Niin, että se... musta tuntuu, että sekin tietää varmaan siinä vaiheessa. No ei, mutta sitten oli vaan vitsi. No sehän voi johtaa, tietsä. Niin, no totta kai, se antaa sulle identiteetti, että hei, mä oon luokan huonoin, vitsi. Niin, eihän se ole kiva. Ihmiset radikalisoitu siitä. Varmasti. Niin sitten, koska mä olin hyvä ja mun piti saada palkintoja, niin ne ei halunnut antaa... jollekin ulkomaalaiselle palkintoja, jollekin afgaanille, niin heittivät aina mut ulos koulusta ennen palkintojen jakoa tai todistusten jakoa. Mm. Olin viikon verran pois koulusta, jonka jälkeen taas mentiin äidin kanssa itkemään sinne, että hei, please, ottakaa meitä. Miten sisään. Sä koet, muistatko yhtään, millaiset fiilikset toi pois? Hävetti voittaa vai... Eikö hävetti niin kuin se, että mut heitetään ja me kävellään niin kuin äidin kanssa siihen rehtorin huoneeseen tai opettajien huoneeseen ja muut oppilaat kävelee luokkaan. Mm. Et se hävetti tosi paljon. Mm. Et joskus mua niin kuin jopa itketti. Mm. Niin me menimme aina niin kuin pyytämään ja anomaan, että please antakaa meitä opiskella. Niin. Mm. Ja sitten se on tosi jossain vaiheessa toivo kuoli.
Toivo kuoli ja ei ollut enää toivo niin kuin päästä siihen. Ja sitten perheen kanssa päätimme, että okei, että nyt alkaa työelämä. Siinä meidän lähellä oli ompelimo, jossa tehtiin kauluspaitoja. Niin menimme sinne ja alussa leikkasin niitä ylimääräisiä lankoja paidoista. Ja sitten olin 2-3 viikkoa töissä, jonka jälkeen saimme turvapaikan Suomesta. Okay. Niin sitten olin silleen, että jes, nyt se työura oli siinä, että pääsen turvalliseen ympäristöön. Mä mietin vaan silleen, että sä tiedät, että sulla menee hyvin koulussa. Ja sitten sen jälkeen, instead of, niin kun sun pitäisi saada palkintoa siitä, sä et saa palkintoa, sä saat tietynlaisen rangaistuksen siitä. Millaisia tunteita se herätti sussa? Olit se eka kertaa, olit se silleen, että mähän just tein kaikki oikein, mikä se oli? No lapsenahan niin kuin se... Ymmärsit sä sen millä tavalla? Se synnytti sellaista vihaa sisällä. Niin kuin niitä opettajia tai niitä ihmisiä, jotka päätti niitä kohtaan. Mutta lapsihan unohtaa kaiken helposti ja nopeasti. Kunnes tietyn iän jälkeen niin kuin ei pysty enää unohtamaan niitä asioita. Niin kuin, siis en mä unohda niitä asioita, mutta sille niin kuin pystyy rauhoittumaan. Antaa asioita olla. Niin, esimerkiksi lapsena tappelee kaverin kanssa, mutta tunnin päästä on taas niin kuin kavereita ja menevät leikkimään yhdessä puistoon. Niin on vaikea niin kuin sanoa, että minkälaisia tunteita. Oli hyvin erilaisia tunteita siinä. Että lapsena saattoi niin kuin vihata maailmaa. Miksi meillä on just nämä vaikeudet, jos vertailee itsensä vaikka naapuripoikaan, joka menee niin kuin ihan siisteissä vaatteissa kouluun. Ja me, jotka yritimme parhaamme, me ei päästä kouluun. Niin sen niin kuin, se teki semmoisen vihan ihmisiä kohtaan ja katkeruuden ja sellaisen Ja joutui jatkuvasti käsitellä sitä, niin kuin... Että se, että tulee semmoinen fiilis, niin sitten joutuu kuitenkin niinku suppressaa tai silleen, että hei, ei, nyt pitää olla normaalisti, pitää käyttäytyä hyvin, niinku hyvin. No, äitihän on onnistunut siinä, että opettanut hyviä käytöstapoja, että kohdellaan ihmisiä hyvin, riippumatta siitä, miten meitä kohdellaan. Niin osasin kyllä kunnioittaa ihmisiä, mutta se oli semmoinen... oman lapsen pään sisällä olevia tunteita. Mä rupesin niin kuin miettiä, että mikä ero mussa ja siinä naapuripojassa on. Että hän saa mennä, mutta mä en. Koska mä luulin, että iranilaisuus on se, että mä puhun täydellisesti Iranin murretta, sitä Persian murretta, niin kuin mitä puhutaan Iranissa. Niin mä luulin sitä. Mä en tiennyt, että ne näkee mun kasvoista, että mä oon afgaani. Niin sit se oli siinä ja me saatiin turvapaikka Suomesta ja mä olin niin iloinen, että vihdoinkin mä pääsen turvalliseen ympäristöön opiskelemaan. Tai ainakin toivot, kun sä et tiennyt vielä, mitä siellä toisella puolella on. Kuten mä sanoin, niin meillähän oli vaihtoehtoja, että mihin me haluttaisiin. Et meille sanottiin siinä haastattelussa, että Suomi on hyväksynyt teidät, mutta teillä on myös mahdollisuus niin kuin esimerkiksi mennä Kanadaan. Ja äiti kysyi, että missä on niin kuin turvallista, missä mun lapset pääsee opiskelemaan. Ja kun Suomellahan on hyvä historia kouluasioissa. Niin koulutuksen kannalta. Joo, ja Suomihan on aina top kolmosessa. Niin sitten sitä kautta äiti päätti, että okei, me mennään Suomeen. Okay. Ei tiedetty, että täällä on kylmä. Ja sitten kun me saimme sellaiset esitteet, jossa oli pelkkää vettä ja metsää ja lunta, niin me oltiin tosi innoissaan, että kun Iranissahan ei satanut lunta silloin. Nykyään sataa vähän. Mä en tiedä, miten se on muuttunut meidän muuton jälkeen. Ilmastonmuutos. Joo. Niin sitten me innostuttiin siitä. Mutta se kuva, mitä meillä oli esimerkiksi Euroopasta, oli se sellainen kuva, että
mitä me nähtiin leffoissa, Hollywood-leffoissa, että korkeat niin kuin rakennukset ja pilvenpiirtäjät ja sellaiset semmosta hienot autot katuilla, että ei ole mitään sellaista normaalia autoa. Sitten kun me tultiin tänne, me nähtiin lentokoneella, että täällä on tosi kaunista. Me tultiin onneksi toukokuussa, niin toukokuu 2005. Sitten oli tosi siisti lentokenttä, ystävällisiä ihmisiä. Se oltiin toiveikkaat, että elämä menee parempaan suuntaan täällä. Oliko toi ensimmäistä kertaa, että sä lensit lentokoneessa? Oli. Millaiset fiilikset sulla oli? Sä tiesit jo, sulla oli varmaan se tietty päivä, että hei, me mennään lentämään. Olitko varmaan tosi innoissaan odottamassa? No siinä vaiheessa, kun mä kävelin lentokoneeseen ja mä astuin sisään. Ja kuinka vanha sä olit silloin? 10,5. 10,5, okei. Okay. Kun tulin Suomeen, täytin 11. Joo. Niin mulla oli semmoinen fiilis, että okei, että mä omistan koko maailman. Kävelin silleen niin kuin, mä luulin, että kaikki kattoo mua. Mä luulin, että mä oon tosi semmoinen iso ihminen. VIP. Vaan niin, siis mä vaan luulin. Mutta se on hyvä. Joo, siis mä nautin siitä hetkestä. Ja katoin koko ajan siitä ikkunasta. Ja nousin ihan turhaan, kävelin vessaan ja tulin takaisin. Mä halusin niinku nähdä niinku kävellä ja nautti siitä hetkestä. Oliko se suora lento vai? Ei, se oli Frankfurtiin. Meillä oli välilasku siellä ja sitten sitä kautta. Joo, no siinä tulee hyvin lennetty. On varmaan melkein päivä menee vaan lentämiseen sieltä Iranista Suomeen. Joo. Me lennettiin sieltä joskus aamuyöllä Iranista. Sitten seuraavana päivänä joskus iltapäivällä oltiin Suomessa. Te laskeudutte Suomeen. Oliko siellä, miten se prosessi menee sitten sen jälkeen? Me laskeuduttiin Suomeen Helsinkiin. Ja Helsinki-Vantaan lentokentällä. Joo. Niin sitten odotimme niitä sosiaalityöntekijöitä, niitä ihania sosiaalityöntekijöitä, jotka tulivat hakemaan meitä lentokentältä ja menimme bussilla Savonlinnaan. Okei. Okay. Joo, ja sitten bussilla Savonlinnaan ja veivät meitä ihan sinne kotiovelle asti. Et kotona ei ollut muuta kuin sänkyä ja peittoa, että ei ollut mitään muuta. Nukuimme ja seuraavana päivänä tulivat taas hakemaan. Ja näyttää, millaiset on paikat, missä on kauppa. Piti rekisteröityä erilaisiin paikkoihin. Osasiko ne, niinku, puhuitteko te englantia? Meillä oli tulkki. Tulkki, okei. Okay. Joo, että kukaan meistä ei puhunut mitään englantia eikä suomea. Niin teimme ne tarvittavat asiat ja sen jälkeen pääsimme kielikurssille tai opiskelemaan kieltä. Joo. Mites sitten sen jälkeen? Milloin sä pääsit Suomessa sitten niinku normaali kouluun, suomalaiseen kouluun? Me kaikki samana vuonna tulleet alle 18-vuotiaat opiskelimme samassa luokassa. Joo. Ja se oli semmoinen valmistava luokka, niminen luokka. Joo. Et opiskelimme siellä suomen kieltä. Mm. Totta kai siinä oli kaksi eri ryhmää, että niin kuin, eihän niin kuin 8- tai 9-vuotias voi opiskella 17-vuotiaan kanssa. Tehtiin semmoinen jako, että isojen ryhmä ja pienten ryhmä, koska se opettaminen on paljon erilaista, miten opetetaan vähän vanhemmille, joka on niin kuin oppinut kaiken jo omalla kielellä. Ja sitten taas lapset, jotka eivät osaa edes omalla kielellä mitään, niin että niihin hän soveltuu erilaiset menetelmät. Mun suomen kielen taito oli hitusen parempi kuin muut. Vuoden jälkeen, sen valmistavan luokan jälkeen, mä osasin niinku tulkata monille ihmisille, jotka olivat tulleet vuosi ennen meitä Suomeen. Se johtuu vaan siitä. Ehkä mä voisin sanoa, että tavallaan se kilpailu, mikä oli iranilaisessa koulussa tai ylipäätään niin kuin siinä kulttuurissa, niin se auttoi mua. Esimerkiksi kun meillä oli joku koe tai sanakoe, niin sitten mä kotona vaan niin kuin toistin, että mä oppisin niitä sanoja. Niin, ja mä halusin niin kuin olla parempi kuin mun
luokkalaiset. Se on sitten pärjätä hyvin. Joo. Ja sitä kautta mä pärjäsin hyvin. Mm. Ja opin suomen kielen nopeasti muihin verrattuna. Onhan niin kuin, nyt mä muistan, että ne lapset, jotka tulivat niin kuin meidän kanssa samaan aikaan Suomeen, niin ovat nyt insinöörejä ja opiskelevat lääkäreiksi. Ja... Tämä on yksi sellainen asia, mikä ehkä monet, jotka ei tunne ulkomaalaistaustaisia tai pakolaisia, ja on semmoinen tietynlainen stereotypia, että pakolainen on aina pakolainen, ei niin pysty tähän mitään, ja että sen turvapaikan hakemisen jälkeen ne vaan jää sossupummeiksi tai tällaiseksi. Niin, tuo on aika, eikö toi ole semmoinen aika stereotypia, mitä ihmisille jää? On. Mutta unohdetaan se, että niin kuin sä sanoit, että monet, jotka tuli sun kanssa, niin kuin on niin kuin insinööreitä, lääkäreitä, ja mä tiedän tosi paljon just afganistanilaiset taustasi, jotka on tullut, ja niin kuin opiskelijalla niin kuin just lääkäriksi. Tai on työelämässä niin kuin heti niin kuin sen jälkeen, kun oppivat kielen, siirtyvät työelämään. Mm. Et mun äiti, joka ei edes osannut sen niin, kuin niin hyvin suomea, siirtyi työelämään. Oli vanhen kodissa töissä monta vuotta. Mm. Niin, et minä, pikkuveli, isoveli, siirryttiin heti työelämään. Mm. Pystyttiin. Ja sun tuli vaan mieleen, että sun isovelillähän on ompelima, eikö se ollutkin? Joo. Missä se ompelima on, jos se on, haluaa käydä siellä? Joo, siis mehän perustettiin kaverin kanssa kaksi ompelimaa. Niin toinen on Espoossa, Mankkaalla. Mm. Niin espoolaiset voivat käydä siellä ja saada ammattitaitoista palvelua. Ja toinen on kauppakeskusfoorumin kolmannessa kerroksessa. Okei. Okay. Millaista, niin kuin, mitä ompelimassa tapahtuu? Mä en ole käynyt itse niin kuin, pahemmin. Mä oon kai lyhentänyt yhdet housut. Mut siis siellä korjataan kaikki. Niin kuin, kaikki vaatteet tietenkin, mutta niiden lisäksi esimerkiksi verhoja. Jotkut tuo sinne jotain lautasliinoja. Ja jotkut tuo jonkun repun sinne, jos vetoketju on mennyt rikki. Mm. Kun meillä on erilaiset koneet siellä, niin pystyy niin kuin, ompelemaan. Ja isoveli on tosi luova, kun mennyt 9-vuotiaasta asti isän kanssa oppimaan. Niin. Ja sitten tehdä myös jotain mittatilustöitä. Okei. Okay. No mitä sitten tapahtuu? Te tulitte Suomeen, sä aloitit koulun, sä olit tosi ahkera, ja se on jäänyt ehkä tietyllä tavalla, että siellä Iranissa ja Afganistanissa ylipäätänsä, jos sä et ole ahkera, niin sä et ehkä näe sitä seuraavaa päivää. Sä niin, jäät niin jalkojen alle. Että se on melkein semmoinen survival mechanism. Tai Afganistanissa tai Iranissa, enemmän Afganistanissa, että iranilaisissa kouluissa tapahtuu, mutta ehkä toisella tavalla, mutta kuitenkin niin kuin siellä päin. Ihmiset ovat hyviä koulussa, tai ne oppilaat, ne lapset ovat hyviä koulussa sen takia, että ne välttää sitä rangaistusta. Mm. Sä saatoit niin kuin saada avokämmenellä. Mm. Avokämmenestä naamaan tai kepeillä, niin annettiin kepeillä ja lyötiin niin kuin vaikka selkään tai käteen tai jalkoihin. Niin se oli niin kuin yksi tapa menestyä tavallaan. Välttää sitä rangaistusta. Sä välttää rangaistuksia ja samalla sä menestyt. Mm. Niin se oli se yksi semmoinen metodi, mikä teki musta se ahkeran opiskelija. Mutta siitä on myös, niinku, mut ylipäätänsä niinku, on maat, missä ei ole sosiaaliturvaa ja tälleen, niin se pitää olla niinku, vähän ahkerampi, koska muuten sä et syö mitään. Niin, siis tavallaan esimerkiksi kun joku käy koulu siellä päin, se tarkoittaa sitä, että se on iso taloudellinen takaisku. Mm. Koska sulla on kaksi vaihtoehtoja, että jos sä et mene kouluun, sä menet töihin. Mm. Sitten kouluiästä alkaen, niin jos sä menet koulun, se tarkoittaa, että perhe joutuu maksamaan. Niin kuin, parempi sitten käydä kunnolla koulu. Niin Suomessa peruskoulussa saatan kaikki vihkot ja kirjat ja kynät ja ainakin me saatiin. Niin, niin. Mutta eihän siellä kukaan saa mitään. Mm. Kaikki ostaa kynät ja paperit ja kaikki itse, niin sehän on niin kuin, tavallaan iso takaisku. Koulutus maksaa, mikä me ehkä unohdetaan, kun asutaan niin hyvässä maassa. Niin, että se oli niin kuin semmoinen takaisku perheelle ja
sun oli niinku tavallaan pakko käyttää sitä tilannetta hyödyksi, koska parhaalla jos susta ei tavallaan tuu mitään koulun kautta, niin sit sun pitää kuulla loppuelämässä kaikkea semmoista kiusaamista. Niin, ja sitten onhan niinku vanhemmatkin silleen, niinku, että käy duunissa ja yrittää just selviytyä, ja sitten sä niinku haaskaat sitä rahaa niin, periaatteessa, niin. Että sä olisit voinut tehdä jotain muuta tai niinku mennä muualle. Ja sä kävit täällä sitten koulun lukion. Joo, lukio olin Itiksen lukiossa. Joo, siellä on paljon yhteisiä tuttuja. Joo, ja sitten tällä hetkellä, no mulla siinä, mun tarina on hyvin erilainen kuin tavallinen opiskelija Suomessa, että siinä välissä mä tein töitä ja yritin auttaa taloudellisesti veljeäni, joka asuu vieläkin Afganistanissa perheensä kanssa. Niin, en mä tiedä, mulla oli lapsesta asti semmoinen vastuullinen olo tai vastuu. Yritin olla vastuullinen ja tavallaan auttaa ihmisiä. Et mä muistan vieläkin, että meillä oli semmoinen naapuri, ketä mä autoin tosi paljon. Niin, Suomessa vai Afganistanissa? Iranissa. Ja. Niin, että mulla ei ole tavallinen kouluelämä kuin muilla. Mulla oli siinä välissä 2-3 välivuotta, että mä tein töitä. Ja tavallaan mä halusin niin kuin olla täälläkin sellainen, joka ostaa esimerkiksi auton ja semmoinen, mutta nyt mä opiskelen Haaga-Heliassa Tradenomics kansainvälistä väylää, niin joo, siinä on niin kuin joo, sulla on tullut tosi paljon sellaista niin kuin auttamista, ja sitten lähiaikoina, kun tuli toi pakolaiskriisi. Joo. Oliko se 2015? 2015. 2015 tuli enemmän. Sulla on ollut, niin kuin sun auttamista on ollut niin kuin eri puolella sun elämää. Niin kuin sä oot joutunut auttamaan sun perhettä tai naapureita ja tällaisia asioita. Mitä toi 2015, mitä se meinasi sulle? Miten, muuttuiko sun elämä jotenkin tietyllä tavalla? No, mä voisin aloittaa siitä, että kun mä pidin välivuotta, niin mä hain töihin. Mulla oli vakituinen työpaikka kaupan kassalla, mistä mä olin ylpeä. Ja mä oon edelleenkin ylpeä niistä kaikista asioista tai työpaikoista, mitä mä oon ollut. Missä mä oon ollut. Niin 2015 tuli paljon turvapaikanhakijoita. Ja sitten mä yritin auttaa niitä. Yritin auttaa, mutta se aika oli hyvin vähäinen. Ja mä halusin olla enemmän heidän kanssa yhteistyössä. Sitten kaveri ehdotti, että hae vaikka johonkin vastaanottokeskukseen töihin. Ja. Mä hain ja mä pääsin ja autoin, ja mulle tuli välillä riita vastaanottokeskuspäällikön kanssa, että mä vaatin, että heitä autetaan enemmän. Niin, että sitä kautta tuli se, koska mä halusin auttaa. Mulla oli niin kuin pienestä lähtien, kun mä äsken sanoin, että meillä oli Iranissa se naapuri, niin hän oli semmoinen kehitysvammainen nainen, joka aina soitti mun äitille, että hei, voitko lähettää Rahimia tänne, tarvitsen vaikka kaupasta tätä ja tota. Mä menin sinne ihan iloisin mielin. Että jotkut on semmoisia, että vitsi, mä en jaksa. Mä vaan menin, mä vaan tykkäsin auttaa, niin se ehkä on niinku ajanut mut tähän suuntaan. Se on muokkaannut sua ihmisenä. Joo. Ja mikä on kyllä vaikuttanut mun elämään. Ja mä oon tosi tyytyväinen. Niin siitä se alkoi se tavallaan aktivistin elämä ja poliitikon elämä. Niin alkoi siitä. Millaisia sä mainitsit tuossa aikaisemmin, että sulla tuli vastaanotto yksikön päällikön kanssa niinku, no ei riitaa, mutta vähän niin kuin konflikteja, tai miten tämä, että konflikti on vähän iso sana sille, mutta millaisissa asioissa, erimielisyyksiä, millaisissa asioissa esimerkiksi, tuleeko sulle mieleen? No esimerkiksi mä halusin, että heille järjestetään jotain tapahtumia, koska he olivat siinä vastaanottokeskuksessa keskellä metsää, ei ollut mitään toimintaa, oli stressiä. Ketään ei oltu
haastateltu vielä, että kaikilla oli se stressi päälle, että miten se haastattelu tulee menemään. Niin se piti tasapainottaa jollain tavalla. Ja me ehdotin, että hei, järjestetään vaikka, koska naisethan tuli sellaisesta kulttuurista, että vie aikaa, että ne integroitu tähän ja ymmärtää tätä yhteiskuntaa. Niin eihän niin kuin me voitu järjestää naisille tanssitunteja. Että se oli niin kuin häpeällistä. Mutta se piti aloittaa jostain. Mä sanoin, että jotain urheilutoimintaa naisille. Vietän vaikka miehet pelaamaan jalkapalloa, joo, koska ne ihmiset, jotka tulee sieltä kulttuurista... Kaikki niin rakastaa jalkapalloa. Kaikki rakastaa jalkapalloa. Se on se ykkösjuttu miehissä. Ja se jalkapallo on semmoinen asia, joka yhdistää ihmisiä. Esimerkiksi kun Irakissa niin kun on paljon asioita, konflikteja, niin ihmiset niin kun menee yhdessä katsomaan, niin kun katsomatta siihen taustaan, mistä he tulee, niin menee yhdessä katsomaan sitä jalkapalloa ja välittää rakkautta toisilleen. Eli toi foodis on semmoinen, mikä tuo ihmiset yhteen, ja monesti ihmiset, niin kun, et, kun on erimielisyyksiä, puhutaan vaikka Suomen kansasta, että joku saattaa olla vihreissä tai kokoomuksessa tai eri puolueilla, mutta sitten kun Suomi pelaa jääkiekkoa niin, toisen maan kanssa, Ruotsin kanssa, niin ei ketään enää mieti silloin. Että kaikki, hei, on torilla. Ja kaikki on torilla. Ja tuo on itse asiassa hyvä varmaan semmoinen taktiikka, mitä voisi käyttää, kun haluaa yhdistää ihmisiä ja keskittyä siihen, mikä yhdistää meitä, kuin mitkä erottaa meistä. Se näyttää mun mielestä sitä oikeaa elämää meille. Että oikeasti niin kuin me voimme, me pystymme siihen, että me ollaan yhdessä. Ja mikä taas niin kuin aiheuttaa tuommoisia tavallaan konflikteja ihmisten välille. Niin se taas niin kuin johtuu kaikista tämmöisistä sellaisista asioista, joita ajaa tietyt ihmiset. Ja niitä, sitä kautta niin kuin ottaa lisää ja lisää ihmisiä. Ja sitä kautta tulee vaikeuksia niin kuin esimerkiksi yhteiskunnalle. Tuli vaan mieleen tuossa, kun sä puhuit, että tuossa tuli haasteita sulle niin kuin sun yksikössä. Että monesti huomaa, niin kuin mikä ehkä ero Suomen ja aasialaisen kulttuurin kesken. Monet asiat on erilaisia, mutta meillä on esimerkiksi silleen, että me ei mennä hirveästi sääntöjen mukaan, me mennään enemmänkin silleen, että mikä toimii. Kun taas niin kuin Suomessa... Me otetaan enemmän tunteet mukaan. Se on totta. Me mietitään... Enemmän sydäntä mukana. En sano, että... Etteikö suomalaiset niin, välitä, niin, vaan... Mutta täällä on niin kuin tietyt systeemit. Esimerkiksi vaikka jossain Lähi-idässä joku poliisi pysäyttää naisen, joka ajaa huonosti, niin sen takia, että kunnioittaa naista, niin sitten niin kuin antaa olla ja puhuu paljon kohteliaammin. Kun esimerkiksi jos joku mies ajaa ylinopeutta, niin sitten se poliisi kun pysäyttää, niin sitten heti niin kuin huutaa. Ja... Että semmoinen myötätunto on enemmän... Niin kuin... Täällä on, totta kai se on hyvä asia, koska täällä on systeemit, säännöt, lait, joiden kautta pitää niin kuin kohdella ihmisiä tasa-arvoisesti. Mutta kuitenkin niin kuin ihmiset, jotka ovat eläneet eri kulttuurissa, eri maailmassa, niin niillä on erilaiset toimintatavat. Ja varsinkin niin kuin kriisitilanteissa ja kriisityössä, niin mä oon huomannut silleen, että Suomessa jotenkin ihmiset on tottunut siihen, että kaikki toimii hyvin. Ja tehdään just sen mukaan. Ja se toimii just sen takia, että kaikki tekee just sitä, mitä pitää tehdä. Niin, mutta sitten taas niin kuin kriisitilanteissa se ongelma on siinä, että mikään ei toimi silleen, mitä sen pitäisi. Ja silloin tarvii vähän sellaista niin kuin joustavuutta ja sellaista tietysti mukautumista, että hei, okei, nyt ihmiset on stressaantunut, pitäisikö tehdä jotain? Tai, tai siis se tulee ehkä siitä. Esimerkiksi mä oon ollut siinä tilanteessa, samanlaisessa tilanteessa, ja mä ymmärrän sen tuskan. Niin mä en halua, että joku vanha nainen tai vanha mies kokisi samaa tuskaa. Niin sitä kautta niin kun mä tunnen enemmän semmoista myötätuntoa. Niin se tulee ehkä siitä, että mä oon kokenut niitä asioita ja mä yritän välttää niitä samoja huonoja kokemuksia heiltä. Niin sä yrität, että miten
miten voi parhaiten toimia tässä tilanteessa, että kaikilla olisi helppoa ja hyvä olla. Joo, joo. Ja siitä ehkä sun lähti, sanoisit sä, että sun alkoi kiinnostaa politiikka sen jälkeen, kun sä huomasit, että okei, mä en pysty vaikuttamaan kaikkiin asioihin. Jotkut asiat ei edes mun yksikön päällikkö ei pysty vaikuttamaan näihin asioihin. Niin kuin se, että miksi mä oon nyt politiikassa, joo. Niin mähän oon nyt kuntavaaliehdokkaana. Ja kun mä kerroin yhdelle kansanedustajalle, niin hän sanoi, että onneksi olkoon, nyt sä oot poliitikko. Nyt sä oot poliitikko. Onneksi olkoon. Kiitos. Vaikka en pidä siitä nimikkeestä. No sillä on tosi paljon negatiivisia ajatuksia. Siihen ei luota kukaan, tai tosi vähän ihmisiä. Jonkun pitää tehdä se homma kuitenkin. Joo. Niin, halusin sanoa siitä, että kun lähdin tähän mukaan, niin se johtui siitä, että mä en halunnut, että ihmiset kokee niitä asioita, mitä mä oon kokenut. Niin se ajoi mut tähän. Eikä se johtunut siitä, että monesti ihmiset, jotka ovat politiikassa, niin joku lähipiiristä ja lähisukulaisista tai perheestä on ollut siinä politiikassa mukana. Ne on saanut vaikutteita joltain. Joo, isä, äiti, setä, eno tai joku muu läheinen ystävä tai kaveri. Mutta mulla ei ollut ketään. Mun perheessä kukaan ei tiennyt politiikasta mitään. Ja pari-kolme vuotta sitten mä en tiennyt politiikasta mitään. Mä halusin vaan auttaa. Ja mä olin aktivistina, mä järjestin tapahtumia. Tein vapaaehtoistyötä tosi paljon, josta mä oon ylpeä. Ja toimit myös niinku aika korkeassa asemissa monissa järjestöissä. Joo, niin kuin puheenjohtajana, varapuheenjohtajana ja tällaisia. Niin, ja ne on vain nimikkeitä. Se, mikä tekee meistä hyviä, on se, että mitä me tehdään. Niin mä vaan halusin auttaa ja se niin kuin ajoi mut tähän suuntaan, missä mä oon nyt. Mitkä on sellaisia asioita sä näet, että mitkä tarvii suuresti niin kuin muutoksia Helsingin kaupungissa nyt, kun oot pyrkimässä tähän varmaan ensi vuoden tuohon kunnallisvaaleisiin? Totta kai niin kuin tasa-arvo, yhdenvertaisuus, sellaiset asiat, jotka ajaa ihmisiä pois toisistaan, ne pitää korjata ensimmäisenä. Ja ne pitää korjata ensimmäisenä. Ja on myös paljon asioita, joita pitää edistää. Esimerkiksi nuoriso- ja vanhustyö, joita pitää edistää tosi paljon, että tämä yhteiskunta kehittyy. Meidän jokaisen pitää tehdä siihen jotain. Meidän pitää antaa panoksia siihen, että tämä yhteiskunta menee parempaan suuntaan, eikä pysähdy tai mene alas. Haluatko tuoda jotain? Mä oon nyt itse nuorisoalalla, niin mikä olisi sellaisia asioita, mitä sä näet, että voitaisiin parantaa, tai mikä siinä on niinku haasteena sun mielestä? No haasteena, mä en halua niinku tehdä kahta eri ryhmää, mutta se on vaan fakta, että esimerkiksi tietyt maahanmuuttajat lapset, joiden vanhemmat esimerkiksi ovat asuneet koko ikänsä jossain muualla, niin heillä ei ole tavallaan semmoiset yhtäläiset oikeudet. Mitä? Ja se näkyy niinku esimerkiksi systeemissä, tai jotkut esimerkiksi kohtelee heitä eri tavalla, niin sitä meidän pitää pysäyttää ja samalla edistää. Esimerkiksi nuorisotyössä sä halusit niin kuin mä haluan ottaa itse jotain mukaan tästä keskustelusta. Niin. Esimerkiksi nuorisotyössä niin kuin pitää ottaa huomioon erilaisia seikkoja. Ei niin, että me rakennetaan vaikka nuorisotalo, jossa on tietyt palvelut. Meidän täytyy tietää, että ketkä niitä palvelut käyttää. Ja tehdä niille. Esimerkiksi samalla tavalla kuin tämä internetmaailma, kun on tietyt algoritmit, ja jos sä etsit tiettyä asiaa kerran Googlesta tai kaksi kertaa, niin sen jälkeen Google tietää, mitä sulle pitää näyttää jossain mainoksissa esimerkiksi. Meidän pitää tehdä samaa meidän yhteiskunnassa. Meidän pitää nähdä, että ketkä ihmiset tarvitsevat sitä tiettyä apua. Niin heille luodaan semmoinen hyvä alusta,
joka auttaa heitä pysymään yhteiskunnassa mukana ja sitä kautta kehittymään. Niin se on niin kuin mun tavoite. Mutta nyt kun mä oon kuntavaaliehdokkaana ja jos mä pääsen valtuustoon, niin mähän tulen päättämään kaikesta. Mä tulen äänestämään kaikesta, budjetista, niin kuin taloudesta ja myös tämmöisistä kulttuurillisista asioista, myös terveydenhuollosta. Mä tuun päättämään kaikesta. Mutta ne on niitä asioita, johon mä haluaisin panostaa vähän enemmän. Sä haluat panostaa ihmisiin. Sulle ihmiset on kuitenkin... Joo, niin siihen tasa-arvoon, siihen, että mikä niin kuin sukupuoli, seksuaalinen tausta tai uskonto tai kieli, ihon väri, mikä niin kuin ei estä sua menestymästä, eikä myös luo semmoista eroa sun ja esimerkiksi kantasuomalaisen välillä. Me ollaan kaikki ihmisiä, samanvertaisia, yhdenvertaisia. Joo, ja sitten jotenkin monesti niin kuin tuli vaan mieleen sun tuossa, kun sä jäit sun tarinaa, että monet ajattelee, että okei, että menestys tai semmoinen hyvyys, että jos sä voit hyvin, niin, että se on jotenkin mun hyvinvoinnista pois. Jos saat hyvät numerot kokeesta, vitsi, nyt tietysti se opettaja ajatteli silleen, että toi sai nyt ton palkinnon, se on yksi palkinto pois, niin kuin, tai jotenkin pois muilta lapsilta. Tai, no tossa tapauksessa se mietti niin kuin irrelaisesti. Siinä mä miettisin niin, että jos mä olisin saanut palkinnon, ne muut oppilaat olisivat ehkä saaneet motivaatiota siitä, että hei, afgaanipoika, joka on painut sotaa, tulee tänne ja nappaa ne palkinnot itselleen. Ehkä meidän pitää ryhdistäytyä. Ja sitä kautta ne tekee enemmän duunia sen eteen, että nekin saa hyvän numeron. Tai jos siellä olisi afganistanilaistaustainen, niin se olisi silleen, että wow, hei, mekin voidaan voittaa ehkä. Jos niin, mä voisin yrittää, voi, mäkin niin. voin. Yksi mun tavoitteista on se, että nyt mä sanon ääneen, että yksi mun isoista tavoitteista on se, että mä saan ihmisiä yhteiskuntaan mukaan. Ja se onnistuu parhaiten äänestämällä. Mä en sano nyt, että äänestäkää mua. Mutta olkaa siinä prosessissa mukana. Olkaa mukana. Älkää olko vaan fyysisesti mukana. Olkaa niinku toiminnassakin mukana. Ja musta tuntuu, tai mä oon sitä mieltä, että jos joku tyyppi äänestää, niin hänelle tulee automaattisesti semmoiset tavallaan velvollisuudet. Et mä puhuin pari päivää sitten yhden Helsinki tiimin, se on semmoinen järjestö, joka tekee yhteistyötä muiden järjestöjen kanssa, jos mä muistan oikein. Niin puhuttiin hänen kanssaan, niin hän sanoi, että jos et äänestä, sulla ei ole varaa valittaa. Jos ihminen ei äänestä, ei ole niinku varaa valittaa, että hei, mulla on nyt huono asema. Niin se on yksi mun päätavoitteista. Ja mä en sano, että äänestäkää mua. Mä sanon, että äänestäkää jotakuta. Joka edustaa sua. Ajaa sun asioita eteenpäin. Ja sun arvomaailmaa. Ja joka on sun mielestä sopivaa siihen tehtävään, siihen rooliin. Niin tää on mun tavoite. Mun tavoite niin kun, nyt kun mä asetun ehdolle, ei ole se, että mä pääsen heti ekalla kerralla läpi. Tai mä teen jotain suurta. Vaan se, että mä näytän samalla, kun mä oon ehdolla, niin mä näytän, että jos minä oon pystynyt tähän, totta kai sinäkin pystyt, joku muukin pystyy. Aivan. Monesti mä huomaan, että ja jotenkin kuntavaaleja ei oteta tarpeeksi tosissaan. Voi olla, että mä oon väärässä, mutta ihmiset saattaa ajatella silleen, että no, tässä ei valita ministereitä, tässä ei valita kansanedustajia, niin. Mutta kuntapolitiikka on tosi tärkeä. Se on kaikista lähein politiikan muoto, mitä niin kuin kaupunkilaiset kohtaa tapahtuu, ja kaikista eniten niin kuin muutoksia käytännön tasolla tapahtuu. Siinä. Mä vertailisin sen asian niin, että asiat lähtee pienistä asioista. Tai niin kuin jutut lähtee pienistä asioista. Esimerkiksi, jos rakennetaan talo, se pohjan pitää olla semmoinen kantava. Että jos sen päälle rakennetaan 10 kerrosta, niin se niin kuin jaksaa pitää sen. Nehän niin kuin talot rakennetaan sen perusteella, että mikä on sen plääni. Monta kerrosta tulee siihen. Ja politiikassa niin
se pohja on tavallaan se kuntapolitiikka, josta lähtee, koska siinähän niin kuin päätetään isoista asioista. Siinä on paljon rahaa, siinä on paljon oikeuksia, joita voi puolustaa, joita voi myös loukata. Mm. Et siinä on niin kuin tosi paljon asiaa. Millaiset talot rakennetaan? Esimerkiksi jos joku on vaikka kiinnostunut jostain kalliosta, joka on tosi arvokas niin kuin ympäristölle ja myös niille ihmisille, jotka asuu siinä lähellä, niin sitä puolustetaan siinä kuntapolitiikassa. Mm. Pysyykö se kallio, se hieno historiallinen kallio siinä, vai poistetaanko se? Mm. Et ihmiset, äänestäkää jotain. Äänestäkää, joo. Niinku, toi on ehkä semmoinen asia, mitä mä en itse niinku, nyt äänestäkää mua. Niin, äänestäkää Rahimia. Rahimia voi äänestää. Mutta toi on ollut ehkä semmoinen yksi asia, mitä itse en ole miettinyt. Kun aina mietitään silleen, että okei, no tiedätkö, pääministerit ja kaikki tällaiset, että sinne pääsee jonnekin. Että mitä me äänestetään tässä? Jotain valtuutettuja tai tällaisia kunnallispolitiikkoja. Et eihän ne ole isoja tyyppejä. Tai tiedätkö, me meinaa, että aika monet saattaa niinku ajatella asian noin, mutta se ei noin mene, että ne on kaikista tärkeimpiä, jos miettii tällaisena kansalaisena. Ne vaikuttaa kaikista eniten meidän ympäristöön ja siihen, että miten raha sijoitetaan, mitä rakennetaan, minne rakennetaan. Niin. Kaupunki on semmoinen pieni valtio muoto. Niin, jos nuori 8-vuotias äänestää, niin se äänestää hänen tulevaisuuden puolesta. Ja jos taas niin kuin 45-vuotias mies äänestää, niin hän äänestää lapsensa puolesta siitä, että hänellä olisi tulevaisuudessa ne tietyt asiat hyvin. Mahdollisuudet. Jossa hän voi kehittyä, joka takaa yhtäläiset oikeudet kuin muillakin. Riippumatta onko kantasuomalainen vai ulkomaalainen tai ulkomaalaistaustainen. Esimerkkinä, hyvänä esimerkkinä on se, että jos tulee semmoinen politiikka tai yhteiskunta, jossa on paljon rikkaita ja joilla on paremmat palvelut, ja sitten on ihmisiä, tai yhteiskunta, jossa ihmiset, joilla ei ole varaa, ei ole niin paljon rahaa, niillä on taas toisenlaiset palvelut ja oikeudet. Niin siihen kategoriaanhan kuuluu myös, molempiin kategoriaan niin kuuluu sekä ulkomaalaiset että kantasuomalaiset. Voi olla tosi rikkaita kantasuomalaisia, voi olla tosi rikkaita ulkomaalaistaustaisia. Ja myös voi olla vähän köyhempiä tai köyhyysrajan alapuolella asuvia ihmisiä, niin kuin kantasuomalaisia ja myös ulkomaalaisia. Et meidän pitää luoda semmoinen yhteisö, jossa eletään kaikki yhdessä ja ollaan kaikki saman asian perässä. Totta kai se on tosi helppo niin kuin luoda semmoista eriarvoisuutta ja kilpailuja väestön välillä tai ihmisryhmien välillä. Joo, sitä, että ihmisten tiet erkanevat toisistaan. Sitä on helppo luoda yhdellä kirjoituksella. Mä kirjoitan jonkun blogin ja se voi herättää tosi paljon tunteita ja jotkut on silleen, että joo, tää on oikeassa. Ja sitten siitä niin kuin lähtee semmoinen konflikti tosi laajalle. Se on se ajatus. Hyvinvointi on sellainen asia, mikä ehkä vie keneltäkään pois. Et jos kaikki kansassa voi hyvin, niin se on aina parempi kaikille. Ja loppupeleissä me ihmiset ollaan aika samanlaisia, vaikka meillä on erilaisia kulttuureita ja me tullaan erilaisissa taustoissa, mutta kaikki haluaa hyvän hammashoitopalvelua, kaikki haluaa hyvän kodin ja kaikki haluaa, että niiden lapset pystyy kouluttautumaan ja ei ehkä nähdä. Koulutus on ehkä semmoinen asia, missä ei heti nähdä niin kuin sitä painoarvoa, että se vie tosi paljon resursseja, nyt ollaan leikattu aika paljon koulutuksesta, mutta se kuitenkin antaa takaisin niin paljon. Miten sä näet itse, niin kuin, any thoughts on, tai mitä mieltä sä oot koulutuksesta ylipäätänsä? Pitäisikö siihen panostaa, tai miksi? Totta kai, niin kuin me huomataan, että missä asemassa Suomi on verrattuna vaikka Afganistaniin, joiden itsenäisyyspäivät on aika lähellä
toisiaan. Mutta ylipäätään se koulutuseron huomaa Afganistanissa huomaa siinä, ja Suomessa. Että mihin Suomi on päässyt. Ja kaikki tämä on tapahtunut koulutuksen kautta. Ja se, että on mahdollistettu nuoria opiskelemaan. Joo, että totta, ne pystyy totta kai. Että nuorethan niin kuin päättää omista asioista enemmän. Niin, että sehän alkaa siitä varhaiskasvatusiästä. Mm. Se koko palvelu tai heidän mahdollisuudet tai meidän mahdollisuudet alkaa varhaiskasvatusiästä siihen asti, kun ihminen jaksaa. Miten niin kuin vaikuttaminen, politiikka ei ole vaan ainoa asia, missä sä vaikutat, missä muualla sä vaikutat? No siis mä oon niin kuin monessa eri järjestössä. Mulla on pitkä kokemus erilaisista järjestöistä, mutta tällä hetkellä mä oon presidentti Martti Ahtisaaren CM:n nuorten eli Lennonien ryhmässä, jossa opitaan rauhan luomista, eli konfliktin ratkaisutaitoja opitaan siellä. Mä oon myös, musta tuli just vähän aikaa sitten, tai pari päivää sitten, Helsingin Demarinuorten puheenjohtaja. No niin. Ja toimin myös Mähdin nuorten varapuheenjohtajana, joka on tämmöinen enemmän kulttuurillinen ja uskonnollinen järjestö. Nuorisojärjestö. Ja mä voin sanoa sen verran, että ihmiset pystyy vaikuttamaan paljon eri tavalla kuin vaan politiikan kautta. Joo. Esimerkiksi jokapäiväiset asiat, mitä me tehdään, on vaikuttamista. Miten me kohdellaan muita? Se ja myös se, että esimerkiksi jos mulla on roska kädessä, heitänkö mä vaan johonkin vai heitänkö mä roskakorin, lajitteleinko niitä roskia, käytänkö autoa, niin kuin jos ei ole pakko, vai käytänkö julkista liikennettä. Niin kuin tämmöiset asiat on vaikuttamista. Pienet teot. Joo, pienet teot, mutta isot vaikutukset ja merkitykset. Niin nyt me niin kuin huomataan, että niin kuin me tehdään joka päivä vaikuttamista, mutta ei me välttämättä huomata sitä. Me ei ehkä mietitä sen niin kuin merkitystä tai niin, siitä, että mitä niin, se kantautuu. Niin. Mutta onko sulla jotain vielä, jotain mitä jäi sanomatta, jotain haluaisit lisätä tähän loppuun? Halusin sen verran sanoa, että mä haluan kiittää ihmisiä, jotka ovat olleet mun kanssa pitkin matkaa ja ovat inspiroineet mua, motivoineet mua, antaneet positiivista ja välillä negatiivista energiaa, koska siitä negatiivisuudestahan ihminen kasvaa. Niin haluan kiittää kaikkia. Haluan kiittää mun perhettä, mun veljiä, biologisia veljiä ja myös niitä veljiä, jotka ovat tulleet matkan varrella mun perheeseen mukaan. Sanoisin, että meidän porukka, niin kuin mun veljen lisäksi, niin meillä on semmoinen porukka, kenen kanssa me hengataan, niin heillä on ollut iso vaikutus ja heidän kannustuksensa on vaikuttanut mun elämään. Ja joka kerta, kun mä teen jotain, he ovat ensimmäisiä, joille mä kerron, että hei, nyt mä tein tämän. Haluan kiittää kaikkia ihmisiä, mutta ennen kaikkea haluan kiittää Jumalaa kaikesta, sekä negatiivisuudesta tai niistä tavallaan asioista, huomioista, mitä me nähdään huomioista kokemuksista ja myös kaikista mahdollisuuksista, jotka ovat matkan verralla osuneet mun kohdalle. Et mä oon tosi kiitollinen ihminen. Meidän pitää olla kiitollisia joka päivä. Se, että me herätään, se on iso asia. Mutta välillä, kun ihmisillä menee huonosti, niin ei me välttämättä huomata sitä, että miten iso asia se on. Miten iso asia on se, että me asutaan maassa, valtiossa, jossa kaikilla on yhtäläiset oikeudet, kaikilla on vapaus liikkua, niin tällaisen yhteiskuntaan on mun mielestä iso kunnia kuulua. Joo. Se on kyllä, että on samaa mieltä sun kanssa, että kiitollisuus auttaa ja auttaa siihen niin kuin myös
ymmärtämään, että eikä ota asioita itsestäänselvyytenä. Ja ehkä jos jotain sun tarinassa ei ole mitään hirveästi itsestäänselvää asiaa, että ei, se, mistä sä oot lähtenyt ja miten sä oot tullut tänne ja miten susta on tullut. Mä pidin puheenkin, siinä kun piti valita puheenjohtaja, niin siinä oli semmoinen minuutin pituinen puhe piti pitää. Niin mä sanoin siinäkin, että mulla on tosi haikea fiilis siitä, että kun miettii tätä matkaa Kabulin, eli Afganistanin pääkaupungin raunioista, jossa liikkuivat talibanit panssarivaunuillaan, niin siitä nyt musta voi tulla ehkä Helsingin demarinuorten puheenjohtaja. Niin kun mietti tätä matkaa, niin mulle itselle niin kuin nousee karvat pystyyn, tulee kylmät väret, että miten niin kuin ihmisellä voi olla näin paljon ylä- ja alamäkiä. Mutta loppujen lopuksi mä oon kiitollinen siitä, että mistä mä oon tullut. Mä oon ylpeä siitä. Mä kirjoitin tota äskettäin siitä, että ihmisen pitää olla ylpeä siitä, mistä hän tulee. Mutta samalla pitää kunnioittaa sitä, että missä asuu ja niitä ihmisiä, jotka ovat ympärillä. Kyllä. Ja mä haluan kiittää sua, että sä pääsit tulemaan tänne. Kiitos. Ja oli tosi iso kunnia kuulla sun tarinaa ja toivottavasti onnea ja menestystä tulevaisuuden vaaleissa. Kiitos sulle, että mahdollistat oikeasti tällaista tavallaan niin kuin alustaa, että nuoret pääsee puhumaan itsestään. Tällainen tilaisuus tai tällainen podcasti niin kuin herättää mullekin joitakin ajatuksia, joita mä en ole niin kuin tähän päivän mennessä niin kuin pystynyt miettimään. Niin kiitos sulle siitä ja toivottavasti menestyt elämässä. Kiitos. Ja toivon sulle kaikkea parasta. Ja halusin vaan sen verran sanoa, että jos ihmiset haluaa lukea musta ja näin, niin mun Instagram on mr.rahim.alizada. Ja Facebook löytyy nimellä Rahim Alizada, johon mä kirjoitan kaikkea mun mielipiteitä välillä. Kuvien kerran. Joo, se oli hyvä kuva ja hyvät kirjoitukset. Joo, tykkään todellakin. Mä itse tykkään. Kaikki nuo somet ja tällaiset löytyy sitten tästä linkkiä alhaalta. Joo, ja sitten kiitos kaikille, jotka ovat olleet mun matkan aikana tukena ja ovat auttaneet mua eri tavalla. Yes, se oli tässä, bro. Noin. Kiitos. Kiitos sulle. Kiitos. Kiitos Rahim, kun jaoit tosi henkilökohtaisen tarinan meidän kanssa ja onnea ja menestystä tuleviin kuntavaaleihin 2021. Muistakaa äänestää. Peace!